Uimaniemi. Hakee sinne hyvin Inutille ja boksin sisään. Mitä tekee Antoni Inutille? Heittää sinne keskenään. Nyt oli paikka. Ai, siinä tuli palloputa sitten Heinin avustuksella pallon pois siinä Aholta. Oli hyvät harhautukset ja hienosti ottaa Inutille pallon haltuun keskiön presään. Nyt mennään sitten vauhdilla toiseen päähän. Nyt on Böhdan ja Laaksonen olisi oikealla vapaalla. Mitä tekee Böhdan? Lähtee kääntämään sinne keskelle Inutille ja laittaa Heinille Heiniin. Heini pommittaa. Mistä Pikkarainen puhui, aina ei ole pakko lähteä hitaasti. Ja nyt katsotaan tuossa uudestaan Bernhardin loistava passi tuonne boksi sisään. Sieltä pommittaa Heini ja verkot soi. Pallo alas ja jälleen mennään kohti Baanen maalia. Mitä tekee Riku Heini? Lähtee itse laukomaan. Laukoo. Näin aivan sinne lähes pilkun tuntumaan. Ja sieltä lähtee mikä tilanne. Pallo alas Lehtosta vastaan, siinä harautellaan kantapäin kikka, kantapäin kääntö Woodbinelle, Woodbine pommittaa sinne keskelle, mutta taustalta tulee Tinskoppa laittaa siihen keskelle. Lehtonen, nyt on Lehtosella paikka, nyt on Furuholmilla paikka, mitä tekee Furuholmilla, Jensinski, ja onko pilkku, kyllä on. Jalkaansa venyttää tässä hyvästä kulmasta, jalat alta Furuholm nurin ja näin sitten Ville Koskimaa ja punainen kortti, ja tämä ei kyllä tiedä. Tämä ei hyvää tiedä. Ja siinä miettii Tommi Pikkarainen. Syntyjä syviä, kun Ojala pystyttää pilkulta palloverkon perille. Ja näin lukemat yhdessä. Tyylittelee sisä syrjällä, pistetään palloverkon perille. Jensinski aavistaa, kaatuilee väärään suuntaan. Pojan hyökkäykseen. Tätä tullaan oikealta laittaa Ojalan toimesta. Hyvä syöttö sinne Paajaselle. Mitä tekee Paajanen? Lähtee keskittämään, mutta Jensinski on tällä kertaa edellä. Ja Fulo on siihen Koskelan kautta Laaksoselle. Ja nyt tulee tuossa tuo tilanne. Uudestaan raju tilanne. Ojala ja laittaa sinne keskelle. Jälleen on pohon näköistä tilannetta. Nyt ryhmittäytyvät tuonne boksin sisään. Sieltä lähtee vapari ja menee sinne takatolpalle. Ja Baane on... Skoppa Lehtonen, hyvä seinäsyöttö ja sieltä taustalle Ojalalle, ja onko paitsi jo, kyllähän siellä on kahdella, Bernhard tulee boksin sisään, lähtee haastamaan, pääsee päätyrajalle, lähtee keskittämään, ja nyt on paikka, jotenkin Woodbine ei pääse laukomaan, nyt ei ole vasuri kunnossa, ja joutuu kipittämään, ja lopulta laukoo sitten korkeuksiin sinne. Paine nousee hietalainen pinnasta, kun keskitys lähtee, ja keskitys ja Jensen YKD. Tummuminen johtuu siitä, että aurinko on painunut tuonne synkän pilviveron taakse, kun nyt pelataan hyvin Inutille. Mitäkin Antoni Inutille nostaa? Mikä paikka Inutille. Toki mahtuisi hyvinkin vielä ihmisiä ja muutamilla siellä on sateenvarjotkin auennut, joka siellä on alkanut jo varjopatella. Mikä upea paikka sitten tulee. Ja tuolla ollaan ja nyt on Koskela ottamassa sitten roolia. Tulee rajusti tuohon tilanteeseen. On siinä jo kaatunut hiukan aiemmin ja Aho saa tuosta kyllä. Tuo tulee kyymykää tärmäys ja raju kolari ja jälleen mennään. Nyt on Inutille Laaksonen, Heinikin on mukana. Kolmella yhtä vastaan mennään. Mitä tekee Inutille? Pääseekö syöttämään? Laittako Laaksoselle? Ei laita. Ja nyt repeää kyllä Hietalahti. Nyt repeää Hietalahti. Antonio siinä uudestaan nää tuo, joka hetkellisesti sitten kyllä... Hetkellisesti Saranpääkö siellä konttaa. Jälleen kerran monitoimimies Jyrki Saranpää. Ojala. Jensinski. Aho, hän laittaa sinne Furuholmille ja Furuholme vastaan Saranpää. Furuholme pääsee keskittämään. No nyt on Lehtosella paikka, Lehtonen ja laittaa pallon verkon perille. Sieltä liukuu kuin tyhjästä Lehtonen. Ja potyö laittaa nätisti pallo vaasalaismaaliin. Ja näin tilanne. 15 minuuttia suurin piirtein otteluaikaa jäljellä. Ja raita johtaa edelleen yhdellä maalilla, kun Lehtosen hyvä keskitys. Nyt olisi paikkaa Furuholmille, mutta ei onnistu tällä kertaa.
Sieltä lähtee suora veto, Jensinski torjuu eteensä, ei saa palloa haltuun. Se pelataan Nymanille, Nyman tykittää ja pallosi, kun se jälleen kadotetaan. Abramovic painaa kohden vasalaismaalia, kikkailee laukoo todella upeasti, terävästi, tulisesti. Selvittää tämän tilanteen, hän laittaa pallon Heinille, Heini siihen Uimaniemelle ja Jesper Jeppe Engström. Tämä kerrottakoon tuota kuvan ulkopuolelta on jo sitten riisunut verryttelyasunsa, kun Berhard lähtee laukoo hyvin, mutta Magnus Baane. Tuleeko punapaitainen Inter? Sarja 2, 10 pistettä HJK:ta perässä. Tuleeko tasoihin? Ryöstääkö pisteet Hietanen? No, nyt on paikka palloon maalissa. Timo Furuholm ja 3-3. Puskee pallon tyylikkäästi maaliin. Siellä on voimator Tomer Jensinski. Korkea nosto, ehtikö siihen jonkin? Kyllä nousee korkeammalle kuin Woodbine, hänään tulee Lehtonen. Lehtonen laittaa sinne Ojalalle, Ojala pysyttää ja laittaa pallon hiukan ohi. Ja on siitä syystäkin harmissaan.